Mä oon Terri. Ja mä oon Senni. Ja tää on Dilemma. Hei. Heipä hei. Hauskaa päivää. Tai iltaa. Ja jos joku asia on ja pysyy, niin se on Terri Yskä. Se on nyt syytän päiväkodin aloitusta tästä yskästä. No, mutta ei se mitään asiaa. Tänään meillä on aiheena raha. Rahat vai henki? Ota rahat ja juokse. Se oli joku ohjelma, muistatko kerran, Maikkarin tyyliin? Joo, ja mä oon halunnut aina osallistua siihen. Siinä niin pitää kätkeä se salkku, eikö ookin? Vittu, mä ei olisi pitänyt osallistua yhdessä siihen. Onko se toiminnassa? Ei varmaan, tulisipa se takaisin vielä, sitten me haittaisi siihen. Joo. Se oli niin vidun hauska ohjelma oikeasti. Mua vaan pelottaa, että mä olisin paska siinä. Heti löytyisi salkku kätköstä. Niin. Murtuisitko kuulusteluissa? En todellakaan. En mäkään. Mä uskon sen. Meillä olisi solid taktiikka. Ei me kusetettaisi jokaista poliisia, joka meitä kuulustelisi siinä ohjelmassa. Joo. Hei, upeata. Tulispa se. Jep. Jos kuulette, mistä Maikkarilta. Maikkarin ohjelmapäälliköt. Bring back the ota rahat ja juokse. Yes. Ja ottakaa meidät osallistujiksi. Haluatko aloittaa vai vedäks me täältä ekan? No, jos mä aloitan tästä. Aloita tällä kertaa. Joo, koska olen nyt tähän jodeliin tykästynyt, niin tämähän tulee sitten sieltä. Oon tapaillut yhtä miestä nyt muutaman kuukauden ajan. Mielestäni hän on todella tarkka raha-asioissa. Aina treffien jälkeen varmistaa, että onhan kulut mennyt tasan. Ja kun esim. Olimme baarissa, niin laski aina kumpi haki viimeisemmäksi juoman. Tämä asia häiritsee ja tarkoitus olisi ottaa puheeksi, kun seuraavan kerran nähdään. Tiedän, että osittain tämä häiritsee siksi, kun ystäväpiirissäni sattuu olemaan ystävieni puolisot lääkäreitä, juristeja, YMS. Joten ystävät aina kehuskelevat, kuinka saavat kaikkea ja mies maksaa. Itse olen sitä mieltä, että kulut pitäisi mennä suht koht tasan, mutta liian tarkka laskeminen on mielestäni ahdistavaa. Ja olisi kiva, kun raha-asiat voisi ottaa rennosti. Mitä mieltä? Oh, what a gentleman. No joo, tasa-arvohan on hyvä asia, mutta myös romantiikka on ihan hyvä asia ja sehän tässä nyt niin kuin loistaa poissaolollaan. Joo, kyllä se kuolee tällä menolla. Mobiilikei-pyyntö tulee ennen kuin se lasku tulee siihen pöytään. No joo, on kyllä vähän ehkä semi-ärsyttävää. Kaikki tommoinen fanaattisuus kyllä ärsyttää. Mistähän tää kumpuaa tämmönen? Tarkan markan meininki. Tarkan markan meininki, jep. Niin, hyvä kysymys. Onkohan siinä, koska sitten mä mietin myös, että onko tämä niinku, rajoittuuko tämä vaan raha-asioihin vai onko tämä sitten semmoinen asia, mikä niinku ulottuu sitten muihinkin elämän osa-alueisiin. Toki jos tässä on heti alettu tapailemaan, niin tietysti vielä ei ole varmaan jaossa mitään kotitöitä tai muita tämmöisiä vastuita, mutta onko sielläkin sitten tämmöinen fanaattinen 50-50 ajatusmalli? Niin, mikä on aika lailla tuomittu epäonnistumaan, koska ei elämässä asiat vaan mitenkään voi mennä aina 50-50. Niin. Plus sitten mun mielestä tämmöinen 50-50 ajattelu, niin kuin jos vaikka rahoistakin, no okei, ehkä nyt heti alkutaipaleella deittailussa nyt ei ehkä tarvii niin prosenttilaskelmia alkaa tekemään, mutta itse ainakin ajattelen, että parisuhteessa varmaan ihan hyvä semmoinen niin kuin equality versus equity, mikä se nyt on suomeksi. Joku kohtuullisuus. Niin. Mutta siis niin, eli tarkoitan sitä, että jos toinen tienaa enemmän, niin maksaako hän sitten myös vähän enemmän, vai maksaako kaikki 50-50, vaikka tulot olisi ihan eri tasoa? Niin, ja tässähän ei ole niinku tietoa tavallaan, että onko tämä niinku rahasta kiinni niin. Vai periaatteesta. No tämä kuulostaa kyllä ihan periaatejutulta mun mielestä. Ehkä vähän semmoista joustamatonta ja toi, että pitää kirjaa, että kuka on ostanut edellisen juoman. Niin. Tähän tulee sen nihkeä. On vähän nihkeä, joo. Ei ole semmoista elämätasaa meininkiä, mun mielestä se on ihan hyvä. Mutta joo, ei kyllä hirveän romanttista. Ehkä toi voi olla semmoinen, minkä ottaisi puheeksi, että hei, mistä kumpuaa. Mä luulen kanssa, ja hän oli itse sitä miettinyt, että haluaa ottaa tämän puheeksi. Täällä on joku kommentoinut, että pohdin, että miksi kaipaat juuri suurpiirteisyyttä. Toi on ehkä tapana ja käyttäytymisenä toissijaista. Sen sijaan olisi hyvä keskustella yleisellä tasolla taloudenpidosta ja parisuhteen talouspolitiikasta. No joo, mä oon samaa mieltä ja en ole samaa mieltä, koska mun mielestä nimenomaan toi tapana ei ehkä ole toissijasta. Koska jos on tapana olla tollainen niin kuin pedantti 50-50 ihminen, niin ei se varmasti rajoitu tähän rahaan. Just näin, että se näyttäytyy sitten myös muissa tilanteissa.
Niin, tämä on vaikea, kun oikeastaan pari kuukautta ovat tapailleet. Että voihan se olla, että jos ei ole vielä myöskään kauhean varma sen suhteen jotenkin jatkosta, niin sitten ei halua myöskään käyttää omia rahoja, jos ei ole niin varma, että tämä on hyvä sijoitus. Apua. Onko tämä sun lähestymistapa deittailuun? Tulinko paljastuneeksi jotain itsestäni? Niin, ja kyllä me eletään modernissa maailmassa, missä nyt ei enää ole itseisarvo se, että mies tarjoaa tai kustantaa. Mutta joo, rajansa kaikilla kyllä mun mielestä ehkä tuommoinen niin oikeasti silleen pennin tarkkaus on vähän rasittavaa. Tai siis mä saan kyllä kiinni sen, että mikä siinä voi myös häiritä. Ehkä on vähän aikaista myöskin niin kuin miettiä. Toki siis voisi ehkä tutkailla varmaan tässäkin sitä omaa fiilistä, että mitä tämä mussa herättää. Onko tämä itselle sellainen asia, mikä tuntuu red flagilta vai onko tämä mulle niinku joku vaan ihmetystä herättävä asia, mutta selkeästi jos hän nyt Jodelissa tästä kyselee, niin varmaan jo on vähän semmoinen olo, että tämä häiritsee. Ja niin kuin sanoikin, että tämä häiritsee. Lähtökohtaisestihan toista ei voi koskaan muuttaa, niin että jos tämä tilanne on tämmöinen aina, niin onko se mulle fine vai ei? Just näin, eipä siinä oikein muuta vaihtoehtoa ole ja sitä päätöstä edeltävästi niin hyvä oli just tuo puheeksi ottaminen, missä voisit enemmän kuulla sen toisen ajatuksista, että miksi toimii, miten toimii. Olisiko toi sulle red flag? Asemoin aivoni ensin siihen ajatukseen, että deittailisin, olen siis ollut 10 vuotta parisuhteessa, niin tämä on hyvin kaukainen ajatus nyt itselle, mutta no ei kyllä mulle varmaan olisi. Mä olisin varmaan itse se, joka pitää kirjaa myöskin. Musta tuntuu, että me tultaisiin ihan hyvin juttuun luultavasti. Mä olisin varmaan laittamassa niitä mobiilepeitä myöskin. Että ehkä tämä on joku semmoinen vaan, niin kuin, mihin on tottunut. Et toki se vuorotellen tarjoaminenkin on ihan kiva, mutta ehkä mä oon myös vähän pihi. Niin sinänsä mulle kyllä käy aina ihan hyvin se, että niin kuin jaetaan heti puoliksi, niin sitten ei tarvitse miettiä mitään ylimääräistä, että mikä on hyvän käytöstapojen mukaista toimia. Just näin, ja kun käytännössä eihän tässä ole mitään oikeaa tai väärää tapaa toimia, vaan ehkä kyse on just siitä, että mihin on itse tottunut ja mikä tuntuu itselle jotenkin luontaiselta. Koska kyllä mä ainakin tunnistan, että kyllä mäkin olen ehkä tuohon taipuvaisempi ja musta tuntuu jollain tavalla ehkä vaivaannuttavalta tai vaikealta, jos joku tarjoaa mulle asioita. Joo, koska sitten mulle tulee semmoinen olo, että okei, no nyt mun pitää sitten ensi kerralla itse tarjota. Että siinä pysyy semmoinen tietty balanssi, jep, koska sitten mä jään velkaan. Just tämä velkajuttu on mulle kanssa vähän vaikea. Sen takia mäkin ehkä itse jopa tavallaan saattaisin tykätä tuommoisesta lähestymistavasta, koska sitten se on niinku selkeää ja avointa. No just toi, että ei ole sillain niin sitoutunut myöskään ehkä. Että jos ajattelee, että pari kuukautta deittailun, niin eipähän sitä ainakaan jää mitään velkoja nimenomaan. Sittenhän voi, kato jos se homma päättyykin, niin sit voi laittaa vielä mobiilepyynnön. Ai vittu, erolasku. Muistatko ne lonkerot silloin kuukausi sitten? Ai kauhea, toi olisi ihan hirveä, mutta toihan käy varmaan monesti siinä vaiheessa, jos jengi niinku eroaa pidemmistä parisuhteista, niinku vaikka avioero tai tämmöinen. No avioero on nyt varmaan aika konkreettinen, koska silloin on myös yhteistä omaisuutta, että menee niinku lusikat jakoon, niin siinähän kyllä on sitten varmaan just käy tää, että herää ne semmoiset niinku aika tunteikkaatkin sitten muistot siitä, että minä itse asiassa olenkin tämän ja tämän maksanut ja näin, ellei sitten ole niinku joku avioehto, mutta no varmaan aika monella kyllä on nykyään semmoinenkin. Joo, kyllä se melkein kannattaa olla. Joo, mutta olisiko tämä sulle red flag? Ei. Ehkä se riippuu vähän just, että millä tavalla toi ikään kuin tilanne hoidetaan, että tuleeko se mobiilepyyntö silleen heti ja niin kuin, onko se jotenkin semmoista. Niin, koska jos on semmoista niin kuin nihetä ja semmoista, että oikeasti se niin kuin tarkkailee ja kirjoittaa tyyliin johonkin puhelimen muistioon, että minä ostin tuon ja minä ostin tuon, ja niin kyllä se siitä olisi red flag. Mutta joo. En mä tiedä, mä huomaan just tässä, että kyllä niin kuin raha-asiat, ne on hankalia. Ja just toi niin kuin tasapainottelu. Ja että mitä se niin kuin sulle merkitsee, mitä se merkitsee sille toiselle, miten suhtautuu tarjoamiseen, vastaanottamiseen, kaikki tämä, että se ei ole todellakaan kauhean niin kuin yksinkertaista. Joo, tämä on jännä, koska mun mielestä raha-asiat on ollut aina helppoja, koska nämä on siis matematiikkaa. Joo, toki tässä on sitten se aatteellinen taso just, että ajatellaanko, niin kuin, että kulut menee 50-50 vai ajatellaanko, että kulut menee niin kuin 50-50 suhteutettuna niin kuin kummankin tuloihin. Niin. Mutta sitten se on vaan niin kuin, että päätetään, että kumpi on meidän meininki ja sitten lasketaan sen mukaan. Prosenttilaskimet vaan käteen ja ei muuta kuin. Sen takia mun mielestä raha-asiat on helppoja, että ne on niin kuin
tavallaan laskettavissa. 1 ja 0. Niin. Niin, ja sitten kun se on toisaalta niin sääli, että kauheata menisin, no sanon nyt kuitenkin, että raha on vaan rahaa. Tai siis niin. silleen, että semmoisesta asiasta sitten tulee riitoja, niin joo. Kommunikaatio on avain kaikkeen onneen elämässä. Mutta joo, mikähän meidän niin kuin loppu, jos me vedettäisiin tämän jotenkin yhteen, niin ehkä vaan pitää tutkailla itsessään, että mitä tämmöistä herättää, mahdollisesti keskustella siitä, mutta minkäs teet, jos toinen haluaa olla tarkan markan mies, niin sitten hän on semmoinen, tuskin siihen mikään auttaa tai tuo sinänsä niin kuin muutosta. Niin, oletko valmis sen hyväksymään ja sen kanssa elämään? Jos et, niin vaihtoon. Hyvä, mennäänkö seuraavaan? Tästä olisi nimittäin hirveän hyvä aasinsilta tähän mun ensimmäiseen aiheeseen. Tämä on nyt MTV-uutisten sivuilta tämmöinen lukijaraati-artikkeli, missä on kyselty joltain tavantallajilta kyselty nyt sitten mielipiteitä tämmöiseen aloitukseen, joka kuuluu näin. Olen muuttamassa poikaystäväni omistuskämppään ja mietin, miten kulut olisi reiluinta jakaa. En haluaisi kartuttaa kumppanini omaisuutta maksamalla hänen lainaansa, joten mietin, olisiko reilua, jos maksaisin esimerkiksi puolet vastikkeesta, sähkölaskun sekä oman osuuteni kauppakuluista tai jotenkin näin. Mikä olisi teidän mielestänne reiluin jako? Okei, aika vaikea. Mitä sä ajattelet? Niin, mä olen miettinyt, että liittyykö toi just siihen, että tavallaan ajattelee, että se on ehkä semmoinen etu, minkä sit saa, kun muuttaa kumppanin omistusasuntoon, ettei jotenkin tarvii maksaa yhtä suurta vaikka vuokraa tai no joo, mutta miksi olisi tämmöinen etu, joka tulee vaan niin kuin mukana? Niin, se on hyvä kysymys, mutta Mutta jos sulla olisi niin kuin omistusasunto, mikä sä oot ottanut kalliin lainan siihen, sä maksat siitä kuluja, sit sulla tulisi, sä löydät ihanan elämänkumppanin, joka muuttaa siihen, niin joskus se sulle ihan fine, että se on vaan silleen, niin mä voisin maksaa puolet tästä vastikkeesta, eli jonkun 200 euroa kuussa. Nyt kun mä tässä just mietin tätä tilannetta, niin en mä tiedä. Kyllä mäkin ehkä nyt suhtautuisin vähän silleen varauksella siihen lainan lyhentämiseen. Okei. Okay. Joo, jotenkin tää on mun tämmönen ensisijainen reaktio. Että koska mä en, no vittu, niin tää on kyllä dilemma. Koska siis joo, periaatteessa mä maksaisin joka tapauksessa mun omaa vuokraa ja lyhentäisin jonkun toisen lainaa todennäköisesti, niin miksi mä en sitten tekisi sitä. Mutta varmaan tässä tulee just kysymykseen semmoinen niinku hyöty, että hän ei itse hyödy siitä samalla tavalla kuin tämä kumppani, koska jos on aikaisemmin yksin sitä lyhentänyt, nyt se saa siihen jonkun lyhentää sen kanssa. No ehkä tässäkin on sitten myös jotenkin se, että mitä ajattelee sen parisuhteen tulevaisuudesta, että jos tämä nyt on semmoinen, niin kuin, että katsotaan mitä tästä tulee, niin no joo, mutta en mä silti, mä en tavoita tätä. Mä en tavoita tätä ajatusmallia, koska yhtä laillahan ne kaikki riskit on sitten sillä, joka sen asunnon omistaa. Sehän on se, joka sitten, jos korot pomppaa yhtäkkiä 10%, niin sehän sen maksaa. Tai jos se asunto räjähtää, niin sillehän se laina jää. Eihän se sulle jää, joka siinä oot tavallaan vuokralla. Mä pyörän puheeni nyt. Jos mä muuttaisin mun kumppanin omistusasuntoon ja mä ajattelisin, että tässä nyt niin kuin ollaan ja yhdessä elämää rakennetaan, niin jos se laina ei olisi jotenkin ihan helvetillinen, niin kyllä mä sit maksaisin sit puolet. Vaikka se laina olisi ihan helvetillinen, niin mun mielestä joku semmoinen suht kohtuullinen niin kuin vuokra. Kyllä, joo. Että toi puolet vastikkeesta, siis kyllä sekin musta kuulostaa jotenkin vähän se on tosi vähän. Se on todella vähän. Ees sit niinku koko vastike olisi mun mielestä ees niinku siis kohtuullisempaa. Kyllä. Mun mielestä se olisi niinku todella kohtuullista vaatia se. Joo. Musta tuntuu, että mä jotenkin niinku ehkä menin just tämän kirjoittajan semmoisen tilaan, mistä mun mielestä välittyy semmoinen ehkä epävarmuus jotenkin siitä tulevasta. Ja myös se semmoinen niinku, tiedätkö just toi, että mut mä en hyödy siitä sit mitään, jos mä maksan sulle. Vaikka sä olisit valmis maksaa sitä. Tai miksi sä et olisi valmis maksaa sitä sun oletettavasti rakastetulle, kun taas jollekin ventovieralle vuokranantajalle. Olisi ihan kiinnostavaa mennä johonkin
vuokra-asunnon näyttöön ja olla silleen, mikäs tää vuokraa? 1400. Mikäs tää vastike on? Että mä voisin maksaa siitä vastikkeesta puolet. Kävisikö semmoinen diili? Että kun mä en itse asiassa hyödy siitä yhtään, että sulla on tää laina. Niin. Täällä on moni kyllä silti sen puolella, että täällä on esimerkiksi puolet vastikkeesta ja sähkölaskusta ja kauppakuluista ynnä muista voisi olla reilua, jos teillä on suurin piirtein samat tulot. Jos tulot ovat erilaiset, voisi edellä mainitut maksaa suhteessa omiin tuloihin. Lainan hän maksaa tietysti itse, jos yksin omistaa asunnon. Et kyllä ihmiset niin kuin on tällä kannalla myös niin kuin hyvin monesti. Sehän on se mun ensisijainen. Niin. Mutta silti, en mä silti olisi ajatellut, että niinku puolet vastikkeesta. Sitä mä en ymmärrä. Tai silleen, että ei hänen sitten tarvitsisi maksaa melkein mitään siitä. Jos lainalyhennys olisi vaikka 1 000 kuussa ja sitten se vastike on vaikka 400, niin sä maksat 200 € kuussa. Jep. Niin toihan ihan naurettavaa. Millä logiikalla? Millä logiikalla tämä? Logiikalla? No joo, kyllä täällä on nimenomaan kommentoitu, että miksi kumppanin lainaa ei voi maksaa, jos ventovieraan vuokraisena velkaa kerta voi. Joku reilu kompromissi siis, mutta halvempi kuin vuokra normaalisti. Pitkän päälle on reilua, että varallisuutta karttuu molemmille, eli yhteinen kämppä. No, nimenomaan. Sitten täällä oli nainen 62 vastannut, paljonko olisi vuokra vastaavasta asunnosta, siitä hieman alle puolet olisi osuutesi. Siis oikeus ja kohtuus. Kumppanisi maksaa lainat ja kaikki asuntoon liittyvät, jos hajoaa jääkaappi, astianpesukone, jne. Puolella vastikkeella olet siipeilijä. Niin, just näin. Et mikä tässä on niinku jotenkin oikeudenmukaista ja kohtuullista. Siihen puuttuu tuosta puolikkaasta vastikkeesta kyllä täysin. Vaan tässä nyt mietin, että miten mä tuolla lailla pyörisin puheeni. Yhtäkkiä vain niin. Vaihdat kantaa. Sehän on ihan sallittua. On, mutta mä just mietin, että selkeästi se mun ensisijainen reaktio vastasi nyt näiden monen muunkin reaktiota, että siinä on jotain. Mä yritän kanssa saada kiinni tästä. Tuleeko siitä joku semmoinen niin kuin epäreiluus, mikä siinä on niin kuin taustalla? Joo, just tämä hyötynäkökulma. Jos miettisi tilannetta, että kumpikaan ei ole parisuhteessa, eli hän asuisi siinä asunnossa ja maksaisi sitä lainaa yksin joka tapauksessa. Niin kuin kaikki on tämän ajatusmallin mukaan, että kaikki on niin kuin ekstraa, mitä joku toinen siitä maksaa, jos kerta asuukin siellä. Mutta siis tämähän niin kuin joka tapauksessa jompikumpi sit hyötyy vaan paljon enemmän. Mietin just, että miten päästä tuossa semmoiseen niin kompromissiin. Niin. Miten molemmat hyötyisi niin. Jotenkin. Olisiko meidän lopullinen lausahdus ja skenaario se, että yhdessä olisi syytä sopia, mikä se summa on, ja että se jollain tavalla vastaisi sitä vuokraa kuitenkin. Voisi olla vähän alennettu ehkä. Ehkä se olisi kohtuullista, että se ei olisi ihan just nimenomaan se, mitä nyt oikeasti vuokralaiselta pyytäisi. Mutta puolet vastikkeesta olet siipeilijä. Täysi siipeilijä. Mukavaa ilmaista elämää. Niin, mä mietin just silleen pidemmällä aikavälillä, että miten ehkäistä se, että kumpikaan osapuoli ei ole jotenkin katkera. Okei, nyt mä näen uuden näkökulman tästä yhtäkkiä. Kun sä maksat lainaa, niin sun omaisuus karttuu. Ja sitten tavallaan sun omaisuus karttuu myös esimerkiksi säästämällä, mitä sä pystyt tekemään hyvin paljon enemmän, jos sä et maksa siitä asumisesta. Niin tavallaan mä niin kun nyt näen sen, että miksi ajatellaan, että molempien omaisuus karttuu eniten silloin, kun siitä asumisesta maksaa tämä tavallaan vieraana asuja mahdollisimman vähän. Olisiko tämä joku logiikka, mikä siinä voisi olla taustalla? Okei, mun silmät vähän avautuu tähän suuntaan. Eli älä ollenkaan maksa vastikkeesta. Maksa vain vesi. No ei, en mä silti ole niinku, mä ymmärrän nyt ehkä tätä näkökulmaa paremmin nyt, kun mä tajusin ton, mutta mä en niinku ehkä silti ole samaa mieltä. Eihän se millään tavalla kuitenkaan ole tämän vieraana asujan ansiota. Ei, asunto on ollut jo ennen häntä. Asunto on ollut ja se on luultavasti kovalla työllä niin kuin hankittu ja sitä nyt maksellaan ja kovaa työtä varmasti niin kuin nähdään, että pystytään asuntolainaa ylipäätään maksaa, että ihan niin kuin omin ansioinhan varmasti, tai perheen ansioon, miten kukakaan asuntoja sitten nostaa, mutta joka tapauksessa, että ei se nyt niin kuin ainakaan tämän kumppanin ansiota ole, että tämmöinen omistusasunto nyt sattuu olemaan. Niin miksi hänen pitäisi hyötyä siitä? Ehkä mä mietin niin kuin myös sitä. Niin, ehkä tässä päästään just semmoiseen inhimilliseen hyödyn tavoitteluun tai tarpeeseen, mutta noin kun sen ajattelee jotenkin kylmän loogisesti, mä en tiedä. Tämä on vaikea, onneksi en ole itse tässä tilanteessa, koska on kyllä sinänsä kinkkinen dilemma. Ja just se, että ei tuohon ole niinku oikeaa tai väärää vastausta ja mikä kenenkin mielestä on jotenkin kohtuullinen ja oikeudenmukainen, niin
Käsityksiä on monia. Käsityksiä on. Toivottavasti tämä meidän keskustelu nyt huimasti auttaa niitä ihmisiä, jotka tämän ongelman kanssa painiskelee. Aivan todella. Näkökulmia ja ymmärrystä, sitä me toivomme kaikille. Kyllä. No mennäänkö seuraavaan? Tämä on tosi erilainen. Hyvä. Ja mä en ihan tiedä vielä, että mitä täältä niinku tulee. Katsotaan. Tämä on yllätys mullekin. Yllätyspussi. Joo, mutta onko sulle tuttu tämmöinen kuin, että rahat vai kolmipyörä? Joo, mikä tää on? Ei oo. Ei. Okei, siis tämähän on semmoinen kysymys Aku Ankasta. Se on klassikko. Sarjakuvajaksosta nimeltä Tietokilpailu, mikä lyhyesti selitettynä menee niin, että Aku Ankka osallistuu tämmöiseen tietokilpailuun, vähän niin kuin haluatko miljonääriksi. Hän siinä etenee hyvinkin pitkälle, on joutunut paljon ponnistelemaan, pinnistelemään ja käyttämään aivojaan, niin on sitten viimeisessä kysymyksessä, mistä voi voittaa tämän miljoonan, niin on aika niin kuin päästään sekaisin jo. Ja sitten hänet kysytään, että rahat vai kolmipyörä. Hän sitten vastaa, että kolmipyörä. Ja sitten se muistaakseni jotenkin päättyy sillä tavalla, että se ajelee sillä kolmipyöräisellä siellä ihan jotenkin sekavana, onnellisena ja sanoo, että katsokaa ajan ilman päätä. Että sen pää on niinku pää on vedetty silleen paidan sisälle. Tämähän tuli mulle ensimmäisenä mieleen, kun puhuttiin, että aiheena voisi olla raha. Meidän jakso, niin mulle tuli tämä, että rahat vai polkupyörä, mutta tosiaan tämä nyt liittyy Hesarin tämmöiseen juttuun, minkä aiheena on rahat vai kolmipyörä. Okei, mä odotin tätä aasinsiltaa, että milloin me päästään siihen, että mikä dilemma tässä on kyseessä. Joo, tosiaan sit kun mä luin tätä Hesarin juttua, niin mä tajusin, että tämä on niinku aika tosi kiinnostava dilemma, tämä rahat vai kolmipyörä. Ja nimenomaan jotenkin siinä mielessä, että voi ajatella, että mitä nämä niinku edustaa, tämä raha ja kolmipyörä. Okei, no niin. Raha nyt on varmaan aika selkeä, että se on semmoinen, no kaikki tämmöinen, no raha ja maallinen omaisuus ja omistaminen ja materia, kun taas sitten se kolmipyörä enemmänkin on ehkä semmoista mahdollisuuksia, luovuutta, ehkä semmoista mielekkyyttä, sielullista toimintaa, jotain sielua ruokkivaa. Olisiko tässä niin kuin nyt kun Aku Ankastakin puhutaan, niin vähän tämmöinen roopeankka-metafora, että haluatko sä rahaa vaan sen takia, että sä voit istua niiden päällä, vai sitten haluatko sä niin kuin sillä rahalla mahdollistaa kivoja asioita? Joo, just tämä. Ja siis tässä niin kuin Hesarin jutussa niin pohditaan tätä vähän niin kuin tämmöisen taiteilijoiden näkökulmasta, tavallaan raha vai sitten se polkupyörä. Että teet sä vaikka taidetta siitä näkökulmasta, että se myy, sä saat siitä rahaa vai itsessään siitä jotenkin prosessista ja että sä saat luotua jotain uutta ja mielekästä ja sun sielu jotenkin ruokkii sun sielua. Ja mä ajattelen, että tämä ei ole suinkaan vaan niin kuin mitenkään taiteilijoihin liitännäinen niin kuin dilemma, vaan ylipäätään varmasti monessa semmoisessa työssäkin, että kumpi ratkaisee raha vai mielekkyys. Niin. Joo. Ja tätä samaa probleemaa on ilmeisesti formuloitu Matteuksen evankeliumin 16. luvussa. Okei, sä sanoit, että tämä seikkailu, mutta mä en ihan nyt ajatellut, että me päädytään lukemaan Raamattua. Sitä ei ikinä tiedä. Ei koskaan voi tietää. Mihin tämä johtaa, mutta tosiaan näin siinä 16. luvussa Matteuksen evankeliumissa sanotaan. Mitä se hyödyttää ihmistä, vaikka hän voittaisi omaksensa koko maailman, mutta saisi sielulleensa vahingon? Ai niin, että mitä hyötyä on rahasta? Vai rahat vai kolmipyörä? Rahat vai kolmipyörä? Kumpi sulle merkitsee enemmän? Kolmipyörä ehdottomasti. Mä en olisi ajatellut, että mä tuun vastaan tähän nyt näin sen sun Aku Ankka-pohjustuksen jälkeen, jos olisit kysynyt. Mutta ehdottomasti kolmipyörää. Kyllä mä ainakin ajattelen, että mieluummin semmoista niin kuin merkityksellisyyttä hakee elämässä, kun vaan vaurautta. Mitä sä ajattelet? Kolmipyörän ottaisin ihan heti. Mun mielestä meidän pitää leikata tää joku klippi TikTokiin, missä sä ensin kertoo Aku Ankka-storin
Ja sen jälkeen me vastataan, että kyllä me ehdottomasti valittaisiin se 3-pyörä. Mutta oikeasti mä muistan, että mä oon siis lapsena lukenut tämän kyseisen Rahat vai 3-pyörä-kohtauksen ja tietenkään silloin sitä näin syvällisesti pohtinut. Ei varmasti monikaan meistä. Mutta siis huomaan ihan silleen arkielämässäkin paljon tätä miettivän nimenomaan ehkä työn kontekstissa, että kun fakta nyt on myös se, että elämässä myös rahalla on merkitystä ja raha ei ole vain rahaa. Että se mahdollistaa paljon asioita ja myös semmoista sielua ruokkivia asioita. Joo, ja tämähän tälle itse taiteilijasielun, tämä on itse asiassa tosi relevantti dilemma, koska jos joutuu itse tämmöisen niin kuin taiteensa, esimerkiksi musiikin tai minkä vaan taiteen teon, niin jos ei se itsessään tuota mitään, mikä varmasti monella tämmöisellä indie- tai aloittelevalla taiteilijalla on se tilanne, kyllähän se sitten joku joutuu rahoittamaan. Ja jos ei sulla ole ulkopuolista rahoittajaa, niin se itse joudut sen rahoittamaan, jolloin sitten ollaan myös siinä tilanteessa, että sä joudut hankkimaan rahaa jostain, jotta sä voit tehdä sitä mielekästä touhua. Niin varmasti mä ainakin ajattelen, että täydellinen tilannehan olisi se, että sä voit tehdä semmoista asiaa, mistä sä saat mielihyvää ja siis sitä merkityksellisyyttä, tarkoituksen tunnetta sun elämään. Ja se asia olisi se, mikä tuottaisi tarpeeksi, jotta sä pystyt myös ylläpitämään niin kuin tämmöisiä pakollisia toimintoja, kuten asuminen ja ruoka ja silleen niin kuin ihan niin kuin mukavasti vieläpä. Niin, toihan se olisi ideaalitilanne, mikä ei ole ainakaan helppo saavuttaa. Ei. Jos sun pitäisi valita, niin eläisit sä semmoista niin kuin sun intohimon mukaista elämää, missä sä tekisit just niitä asioita, mitä sä haluat, mutta sitten olisi koko ajan vähän tiukkaa rahallisesti. Vai sitten tekisit sä niin, että sä hustlaisit niin paljon, että sulla on tarpeeksi rahaa, mutta sitten sulla ei ole aikaa hirveästi tehdä niitä asioita, mitä sä oikeasti rakastat. No kyllä se olisi toi ensimmäinen vaihtoehto. Kyllä mä luulen, että sit mä olisin kyllä masentunut jälkimmäisessä. Riippuu tietty toki myös, että miten vähän sitä rahaa tulee. Niin. Koska ei sekään sitten ole hirveän mieltä ylentävää, että jos oikeasti joutuu niinku selviytymään niin, aivan koko ajan. Että ei siinä kyllä sit oikein niinku nauti edes niistä nautintoa tuovista asioista. No ei, niin. Eikä välttämättä mahdollistaisi tehdä niitä, jos ei ole myöskään sitä rahaa. Mähän sanoin, että tämä on dilemma. Valitettavan todellinen myös monille. Ei tämä nyt ole hirveän niinku kaukaakaan tarvitse hakea, että tämä on aika niinku relevantti kysymys monelle. Kyllä, ja ylipäätään ehkä jotenkin just siihen semmoiseen merkityksellisyyteen liittyvä, jos miettii semmoisia ihmisen perustarpeita, niin kyllähän siellä on semmoinen itsensä toteuttaminen, mikä ehkä menee tuohon polkupyöräkategoriaan. Mutta sitten taas, mitkä on semmoisia perustarpeita, on ruoka, nukkuminen ja jonkinlainen turvallisuuden kokemus, mikä ehkä oma koti olisi ihan kiva olla, mitkä sitten vaatii sitä rahaa. Maslown tarvehierarkia sieltä toimii tuli. tässä. Kyllä. Mun esihenkilöni myös käyttää tätä tai on käyttänyt monesti Maslown tarvehierarkiaa. Että tavallaan kyllä se pitää lähteä sieltä, että sit kun sulla on perusasiat, niin kuin turvallisuus, ruoka, vesi, tämmöiset uni, asiat kunnossa, niin sit vasta voi tulla näitä tämmöisiä ylempiä tasoja, sosiaalisuus, mitä eli täällä nyt olikaan. Jokainen voi sitten googlata Maslown tarvehierarkiaa, jos kiinnostaa sen syvällisemmin tämä asia. Mutta lopulta se semmoinen itsensä toteuttaminen on aika siellä yläpäässä tätä kolmioa, että eihän sitä pysty toteuttaakaan sit, jos nämä alemmat portaat puuttuu. Just näin. Ainakin minkä kanssa itse kamppailee on just se semmoinen niinku tasapaino ja tasapainottelu. Nyt, koska täällä on tämmöinen mielipiteidensä pyöritämispäivä, niin mä itse asiassa pyörän myöskin mun mielipiteen ja mun vastauksen tähän rahat vai kolmipyöräkysymykseen. Sanotko rahan? Sanon. Koska jos mä saisin vaan ne rahat, niin ei mun tarvitsisi enää työskennellä niiden eteen. Sitten mulla olisi helvetisti rahaa, mä voisin ostaa sen kolmipyörän. Vittu, sä oot nero. Voiko noin tehdä? Voihan. Miksei vois? Kauppa on täynnä kolmipyöriä. Niin, totta. Mä voin palkata jonkun tekemään kolmipyörän mulle, jos ei semmoista löydy kaupasta, jos mulla on rahaa tarpeeksi. Mutta jos on semmoinen kolmipyörä, mitä ei voi kaupasta ostaa. Kaikki voi ostaa. Okei. No ehkä tämä nyt ei ole ihan totta tietenkään. Kaikkea ei voi ostaa, mutta hyvin. Mitä ei voi ostaa? No ei voi ostaa rakkautta ja ihmisiä elämässä ja tälleen, mutta jos et ole mulkku, niin aika paljon asioita voit kyllä ostaa. Jos olet rikas epämulkku, niin maailma on kyllä aika hyvä paikka sulle. Joo.
pysyttelet sä vielä kolmipyörässä? No joo, koska semmoista ei voi. Ei voi ostaa kolmipyörää. Ei voi ostaa. Okei. Okay. Filosofisessa mielessä ehkä kyllä kuitenkin näin, mutta. Ja mitä jos olisikaan Dilemman jakso ilman yhtä vauva.fi-ketjua? Jes, mä oon odottanut jo. No niin, tämän aloituksen nimi on Ystävät ja raha. Meitä on 3 ystävystä, ollaan noin 50-vuotiaita. 2 meistä on vakitöissä ja vakaa talous, 1 on pätkätöissä ja jotenkin raha-asiansa sössinyt. Tehdään yhdessä paljon kaikkea ilmaista tai lähes ilmaista, tavataan toistemme kotona jne. Mutta sitten aina näin loma-aikaan tämä rahaton tippuu kyllä kelkasta, kun hän ei voi osallistua festareille, lähteä kesäteatteriin, saati matkustaa mihinkään. Kerran oltiin piknikillä hänen kanssaan iskelmäfestarialueen ulkopuolella, mutta kyllä tykkään ihan nähdäkin ne esiintyjät. On alkanut tympiä mennä aina sen halvimman tai ilmaisen jutun mukaan, kun itsellä on varaa enempäänkin. Miten sinä suhtautuisit tuon vähävaraisen näkökulmasta siihen, että ystävät menee keskenään tekemään kaikkea kivaa ja sinä jäät lähes koko kesäksi yksin? Okei. On kyllä dilemma. Siis tavallaan ehkä vähän sellainen niin kuin moraalinen dilemma jollain tavalla. Voin jollain tavalla niin kuin samaistua, tai silleen on ollut kyllä tilanteita, varsinkin tälläkin hetkellä, että on ystäviä, jotka opiskelee ja on pienempi tulosia kuin vaikka itse, niin ihan relevanttia, varmaan aika monia koskettava. Niin, kyllä mä tässä niin kuin heti lähtisin liikkeelle siitä, että onko mahdollista jotenkin vähän niin kuin, ettei hänen niin kuin koko kesää tarvitsisi yksin olla, että voisi tehdä jotain tämmöistä vähän halvempaa tekemistä, piknikkiä, kenties. Niin, tässä mäkin kiinnitin itse huomioon tähän tämmöiseen niin kuin joko tai asetteluun, että eikö voi niin kuin molempia tehdä, että varmastikaan ei kenestäkään tuntuisi hyvältä, jos koko kesäksi jäät yksin ja he pelkästään menevät hurjastelemaan euroillaan ympäri maailmaa ja sitten katoavat kokonaan. Että voisiko tämä niinku olla sitten vähän 50-50 ehkä? Niin, koska siis toi on fakta tai tilanne, toi on todellisuus. Teillä on eri tulotasot ja että kyllä myös tällä kirjoittajalla toisten ystävien kanssa on oikeus sit nauttia niistä rahoistaan ja tehdä niitä asioita, hurjastella siellä Ranskan rivieralla vaikka. Mutta et ei se ole niinku häneltä pois tältä yhdeltä ystävältä, mutta niin, pois mustavalkoisuus. Niin. Joo, täällä oli kommentoitukin itse asiassa. Ensimmäinen kommentti tässä oli, että kompromisseja, jos oikeasti olisitte ystäviä, niin tekisitte jonkin verran sellaistakin, mihin myös se vähävaraisin pystyy osallistumaan, eikä jää lähes koko kesäksi yksin. Nimenomaan, että ehkä tässä nyt särähtää vähän tämä jäykkyys tässä, niin kuin, että joko tai. Mutta sitten täällä oli tämmöinen kommentti kanssa, että no maksetaan se kaverikin mukaan joukkoon. Ei nuo festarit nyt niin paljon maksa. Niin, musta on aika silleen kaunis ajatus, jos näillä ihmisillä on varaa siihen ja haluavat tämän yhden kaverin mukaan kanssa, niin kyllä niin kuin mietin, että itse voisin ehdottomasti tehdä noin. Niin, mä jäin just miettiä, että miten se menikään toi itse aloitus, että oliko siinä, että rupeaa rasauttelemaan pikkuhiljaa? Joo, rupeaa tympimään tai että aina tehdään jotain ilmasta. Ehkä tässä on jotain asenteellista häikkää nyt tässä koko kuviossa. Niin, että ketäs tämä nyt oikeastaan häiritsee tämän kaverin vähävaraisuus? Niin, se on häntä ihan totta. itseään vai tätä? Niin. Voisiko tässä olla lähdetty vähän semmoisen niin kuin ylisuojelun tielle? Suojellaan toisen tunteita jo ennen kuin semmoisia on kerennyt syntyäkään. Mikä aiheuttaa sitten katkeruutta? Olisiko ratkaisu vaikka sellainen, että mitäpä jos sitä tekisi vaan ihan niin kuin omia ratkaisuja ja voihan se ystävä siitä pettyä, jos ei pääse mukaan tai ei ole varaa, mutta eikö se ole kuitenkin niin kuin hänen tunteensa. Ei siitä nyt niin kuin varmasti nämä ystävät ole vastuussa, joilla nyt sattuu olemaan varaa tehdä kalliimpiakin asioita. Niin, ja tästä päästään just siihen, että musta on tosi sääli, jos toi rahat alkaa jotenkin vaikuttaa ystävyyssuhteisiin ja jotenkin nämäkin ei ole mitään ihan nuoria ihmisiä, että onko se 50-vuotiaita, en tiedä kuinka pitkään ovat olleet ystäviä, mutta luulisin, että tämmöistäkin asioista voisi silleen kommunikoida ja että miltä susta tuntuu, kun me lähdetään sinne Ranskaan ja sä ajat tänne tai niin kuin, että mitä sä itse toivot, että me tässä toimittaisiin tai sitten vaan todeta, että onpa tosi harmi, että sä et nyt pääse mukaan, että sulle varaa lähtee.
Niin. Okei, tää kuulostaa todella vittumaiselta, kun se sanoo näin, mutta siis niinku... Hirveä ikävä juttu. Ai vitsi, miten harmi, että sä et pääse. No mut moikka. Oikein tommonen koulukiusaaja. Mean girls. Joo, todella. Ehkä mä nyt en tarkoitan sitä ihan niin, ehkä se voi varmaan pitää vähän varovaisemmin ilmasta, mutta nyt just tunnustella. Ja ehkä myös testata, että tosiaan, että onko edes näin, että hän siitä mitenkään on pahoillaan. Voi olla, että hän on hyvinkin niin kuin ymmärtäväinen ja ihmettelee, että onpas mulla on kivoja kavereita, kun aina jaksavat minun kanssa ilmaisena täällä festareiden ulkopuolella kököttää, että miksiköhän ne ei halua mennä tuonne festareille, kun niillä olisi varaa. No jep, koska silleen mä mietin siltä kannalta, että jos mä olisin tää vähävarainen ystävä, niin alkaa jo niinku kuulostaa, että niin aika negatiivisia fiiliksiä liittyen tähän kaveriin, niin kyllä mä luulen, että olisi outo, jos se ei alkaisi jotenkin näyttäytyä myös tälle kaverille ainakin jotenkin passiivis-aggressiivisesti. No, palaan siihen, että kenellä se ongelma tässä nyt on, ja että jos se kuulostaa siltä, että tämä kirjoittaja kokee, että hän ei nyt voi tehdä itselleen mielekkäitä asioita tämän kaverin takia, koska hänellä ei ole rahaa. Sehän on niin kuin hänen omalla vastuulla. Tai niin. Silleen, että kuulostaa, että se on semmoista ehkä miellyttämistä, uhrautumista, Jep. mistä seuraa sitten se katkeruus. Just näin. Mikä on tosi epäreilua tätä yhtä kaveria kohtaan. Niin. Eihän välttämättä ole koskaan edes pyytänyt niin kuin tämmöistä kohtelua, että hänelle mahdollistetaan aina osallistuminen jokaiseen asiaan. Niin. Sitten asia erikseen, jos hän on pyytänyt, koska ei se myöskään ole mun mielestä kohtuullista pyytää semmoista. Niin. Ja siis voihan sitä pyytää, mutta ei ole pakko suostua. Just näin. Sitten hän voi pettyä ja sitten hän on pettynyt. Ja... Mutta tämä on yllättävän vaikeeta. No on, tässähän on helppo puhua. Itse ihan vastaavanlaisissa ongelmissa harva se päivä. Aina. Voi, ottamassa vastuuta toisten tunteista. No niin. Mutta harjoitellaan sitä kaikki yhdessä. Niinpä, mutta että nyt lopeta uhrautuminen, ala tekemään asioita, mitä itse haluat. Juuri näin. Tähän me päätämme tämän. Toki vähän huomioiden muidenkin tunteet. No joo, lisähuomio. Pikkupräntti alanurkassa tässä vielä. Joo. Niin ei tarvii niinku asshole olla kuitenkaan asiasta, mutta otettaisiko me vielä pikku mini-dilemma tähän loppuun? Joo. No mulla olisi tämmöinen raha-aiheinen Helsingin katu, vaikka keskusta, joku Rautatien tori esimerkiksi. Ja siellä olisi erään sennin määrä risutua aatomin asuun, heittäytyä maahan makaamaan selälleen, viettää siinä tunteroinen aikaa. Paljon pitäisi maksaa, että tämmöisessä tuntin heittäisit. Tunti marraskuussa. Marraskuussa, okei. Okay, keli kuin keli. Onko kellonajalla väliä? Ei, sinänsä saat ihan itse valita. Joo, kyllä nyt pahan pistit. Kuinka halvalla sitä lähteekään. Kuinka halvalla lähtisi? Vakuuttamaan. No niin mä koitan just miettiä sitä kellonaikaa, että milloin siellä olisi mahdollisimman vähän ihmisiä. Mutta sitten se olisi yöllä ja sitten minkälaista jengiä niin. Siellä on silloin. Just näin. No, mulla alkaa vaan soimaan päässä. Sä laitoit minut nettiin. Nimenomaan. TikTokista kyllä löytyisi. Tai mistä vaan. Niin. Somet olisi kyllä. No joo, kyllä siis onhan toi nyt just ottaen huomioon nämä ehkä pidempiaikaiset seuraukset. Joo. Niin en niinku ihan halvalla lähtisi. Ei satasella vielä. Ei. Tonni. No vittu, tonni voisi jopa. Lähtisikö tonnista? Entäs kolmipyörä? Kolmipyörästä ihan milloin vaan. Saako siinä niinku, vähän niinku peittää nämä niinku private parts? Ei vaan, täytyy ihan siis... Silakkana maahan. Silakkana. No niin. No tonni, joo. Tonnilla lähtisi. Entäs tää? No, jos joku olisi valmis maksamaan, niin kyllä mä ehkä enemmän yhteisin kuin tonnin. No niin mäkin. Hei, ei tässä nyt, hei. Sä laitat mut pahan paikkaan. Niin, minimisumma. Okei, haetaan minimisummaa varmaan. Joo. Mistä olisi sulle tonnilla lähtisi jo. Joo. 1 000 euroa, otetta ja jätä. En mä kyllä silti ehkä tonnista vielä lähtisi. Mä sanon, että mä tuplaisin sen 2 tonnia, sit voisin lähteä. Niin. Musta tuntuu, että tonni on kuitenkin silleen, se tuntuu isolta, mutta sitten äkkiä se on käytetty. Se on kyllä totta. Ei se ehkä sitä ihan kaikkea maine haittaa. No niin, se ei ole ainakaan hirveän pitkäaikainen hyöty. Lopulta kuitenkaan shoppailumaniat iskisi kyllä välittömästi, kun olisi tonni takataskussa ylimääräistä. Joo, ei. Okei, mä pyörän puheen.
Mä pyörän puheen ja mä sanon 2,5 Okei. tonttua. Tuliko se tämmöinen huutokauppa? Okay. 5 tonnia. Korotatko? Me tarvitaan Aki Palsamäki tänne. Joo, niin tarvitaan. Apua. Huutokauppakeisari, where you at? Oh. Okei. Katsotaan, rupeako meidän DM täyttämään kohta tarjouksista, niin käsitellään ne sitten saapumisjärjestyksessä. Kyllä, ja älkää kuvatko mielellään, jos näette meidät tuolla jossain silakkana maassa. Joo. Näihin terveisiin kuviin ja tunnelmiin. Ensi kerralla uusi dilemma ja palataan sitten asiaan. Näin teemme. Moikka moi! Moi moi!